kotiin päin matkalla olla. Joo. Nytpä ollaan sitten... Jos PKS:n kartta pitää paikkansa, niin vieläkin olisi sähköt poikki kotona. Eli nyt on kello on kohta 2:50 iltapäivällä ja vielä olisi sähköt poikki. Siinä todennäköisesti on isoja vikoja, jossa on ollut. Saattaa olla pitkältä matkalta niin särkkien linjoja. Tuossa mitä kahtelin noita Ilta-Sanomia vähän tauolla, niin kirjoituksia, niin se on vähän tuo, kun sanoit, että eikö voi johtokatuja niin isoksi panna, jotta levittee, jotta olisi ei tuommoisia tapahdu, se ei näin metänomistajan kannalta, se ei ole oikein hyvä se johtokattuin levitys. Koska sähköyhtiöt ei juuri maksa niistä mitään. Meillekin nyt just oli uusittiin se sähkö tässä sopimus kun niistä maa-alueista. Meillekin varmaan parisin kilometriä männe, niin mikähän saikkinaa tuossa on perkele. Niin pari kilometriä on niitä sitä muuta siinä, ja minkä nyt on 11 metrin leveydeltä, niin eihän ne 30 vuoksi vuokrasivat uudestaan nyt 400, kun ei sitä maksa. Mutta ei siinä nyt kun se ei sitä ei jää juuri niinku muan metsänomistaja, niin ei sitä ainakaan niinku, ei sinne rikastumaan pese ainakaan. Se peleekö pois. Toinen vaihtoehto, sen takia nuo niinku johtokattuin levennys, niin se ei ole oikein hyvä kyllä. Niinku metäomistajat on varmasti niinku itsekin, niin sitä vasten. Tai sitten pitäisi kunnolla sitä korvata, koska siitähän käytännössä tullaa joutomaata siitä. Eihän sinä pysty mitään. No jotkut kasvattaa joulukuusia, mutta meikäläisen iällä ei turha ruveta joulukuusia kasvattamaan, kun ei kerkki ne kuuset kasva, kun henki lähtee kasvattajalta. Niin ei meikäläisen ikäisellä ei ennen onnistu se. Eikä enää oikein pysty viljelemään, et pysty siihen maahan oikein rakentamaan mitään. Se on käytännössä niinku joutomuoto. No ennen vanhaan se tyyl on ollut se, jotta kun on noita sähkölinjoja, mä en tiedä, se ihan pakkolunasta, niin kun pakolla tulla sen kummemmin kyselemättä, jotta tuostapa vietään linja. Silloin kun se on se sähköistys kuumimmillaan se sähköistys on. Tietysti vaihtoehto olisi se, tai nykyään menisin sanoa, että nykyään tuossa on tuntien varressa, tuossa Viitalahenttien varressa uutta linjaa. Yleensä näkyy, mitä uusia linjoja tekevät, niin pyrkivät tien varten tekemään se. Se on kyllä fiksu valinta, koska silloin siinä ei, koska kuitenkin se tiealue ja ravi vuottiin jonkun verran sitä muuta, niin se ei hirveästi levitä ennen sitä, sanotaan sitä muanomistajan menettämää muuta. Mä näen siinä vähäsen, mutta ei nyt niin mahdottomasti. Toiseksi sitäksi nopeuttaa vikaa korjausta, koska ne on tien varressa, ei tarvitse miesten lähteä könyvämään tuonne pitkin saloja. Niin kuin nykyään joutuu, niin kuin tuolla meilläkin, niin on nuo linjat, niin pitkin saloja ehtii ja niitä vikoutuu. Tuolla tuntuu nyt niitä vikoja olevan nimittäin ympäriinsä. Tuossa, mitä nyt katoin, on vilikuillut PKS:n vikakarttoon, niin kyllä niitä on. Punaisena hohtaa, perkele! Älä vittu mene, saatana vittu mennä kyrpä.
Mäpä sitten nelon. Kamerakin lähtö, minäkin lähden. Niin jänneen asiin, jotta minäkin lähden. Etkä osso mitään. Sillä tavalla on muuten markkinat. Et osso mitään. Tietysti yksi vaihtoehto on, mitä nyt on tehneet, upottaa niitä muahan, eli se muakaapelointi. Sekin on kyllä, tuollakin on niin kivikot, niin se on kyllä kallista touhua, jos ruvetaan niitä muahan, muakaapelia vetämään. Joskin tulisin sinne nyt vähän sen katetta sitten noille helvetinmoisille sähkön siirtohinnoille. Kyllä se tuo siirtohinnat noussoo, kun tuli nämä myrskyn, niin kyllä niitä nyt pitää nostaa vaan entisestä. Eihän ne siirtohinnat, eihän ne näy niin kuin näillä asentajilla tiellä, jotka tekee fyysistä työtä tuolla ehtivät vikoja korvessa, niin ei se niihin taskussa ne siirtohinnat kyllä näy. En tiedä, että missä ne. Siellä jokaisihan ulkomaille se Caruna möivät sen tämän sähkönsiirtoyhtiön, niin siellä se joku iso kenkenen, niin on bikininaisia on siellä ja kellistellö, jossa palmun alla aurinkoa ottaa kellistellö isomman hankan, vielä isomman mahan kuin minulla on, niin semmoisen kanssa kellistellö tuolla ottaa aurinkoa ja höylee kahteloo siellä bikiniakkoja. Sinne ne männö ne meidän siirtohinnat. Siirtomaksut, niin männö sinne. Siellä ne kellistellö tälläkin hetkellä. Ne hierovat karvaisia kesiään siellä, että nytpä tullo lissee pitää saada siirtohinto. Kun siirtomaksuja on nostettava, kun nää tämmönen. Tuo olipa hyvä kuin myrsky. Katsotaan nyt, kun pihaan joutuu, että onko siellä sähköt vai eikö siellä ole. Jos ei ole, niin pitää kyllä kiireesti ruveta kiskomaan aggregaattia käyntiin. En tiedä, eikä isä ole sitä sana tällä laittana pieleen. Saa noita pakastimia pieleen, mutta katsotaan. Se nyt oli tämmönen päivä tämä ja sahho nyt ei tarvina lähtissä ainakaan. Tullessa ei sahhoa tarvi. Tälle illalle on kaiken lisäksi luppailu sitten niin rajuja ukkosia. Eli eilen möyhenti tuo tuuli ja nyt se sitten tullut rajuja ukkosia ja ukkospuuskia. Ja ne sitten viimeistellöö tämän asian. Kylläpä tullut nyt hyvää littanaksi niin löyvä. Mutta minä nyt ajelen tästä kotiin ja katsotaan sitten. Huonempana.